Kiitos Kirsi ja mukava tulla tänne esittelemään tämän meidän pitkäaikaisen työn tuloksia. Minä keskityn aluksi tosiaan lasten ja nuorten asiaan ja suurin uudistus lasten ja nuorten osalta lienee se, että nyt me olemme yhdistäneet sen käypähoitosuositustekstin aikuisten lihavuuden suosituksen kanssa. Ja se on rakennettu se teksti siten, että lasten ja nuorten asiat löytyy sieltä pääsääntöisesti ensiksi asiayhteydestä. Ja sitten siellä on myöskin omat taulukot lapsille ja nuorille. Eli vaikka se suositusteksti on aika pitkä, kun sen ensimmäistä kertaa aukaisette, ja pikkusen voi kauhistua siitä pituudesta, niin ei hätää, se on jaoteltu hyvin systemaattisesti ja siihen kannattaa kyllä perehtyä, ne lasten ja nuorten asiat löytyvät sieltä selkeinä. Tässä minun sidonnaisuudet, joita on vain nuo pää- ja sivutoimet. Pikkusen on lihavuuden määritelmässä tullut muutosta siihen lasten aikaisempaan suositukseen, eli nyt myös lasten kohdalla me puhumme pitkäaikaissairaudesta selvällä suomen kielellä. Tarkoitamme lihavuudella niin kuin ennenkin kehon rasvakudoksen määrää, ja sitähän emme käytännön työssä pysty tarkasti yksilöltä mittaamaan, vaan työ keskittyy siihen, että me arvioidaan lapsen tai kasvavan nuoren kehon rasvakudoksen määrää mittaamalla hänen pituutensa ja painonsa. Ja jo pitkään 60-luvulta lähtien Suomessa on lasten painonarviointiin käytetty tätä pituuspainoprosenttia, ja sitä käytetään edelleen, ja etenkin alle 2-vuotiailla pienillä lapsilla se on ainoa tapa arvioida lapsen painon kehitystä. Ja sitten tässä suosituksessa on, niin kuin edellisessäkin, niin painoindeksi tuotu esille, selitetty asioita painoindeksistä. Myös lasten kohdalla siellä on omat erityispiirteet, eli se korreloi se lapsen painoindeksi kehon rasvamäärään myös lapsilla. Ja sitten siellä on maininnanomaisesti myös lasten kohdalla vyötärön ympäryksestä, josta meillä ei edelleenkään ole suomalaisille lapsille tarkkoja viitearvoja, mutta me voidaan mitata joka tapauksessa se vyötärön ympärys, ja kun se lapsi tai nuori lähestyy aikuisuutta, niin sitten siellä on ne selkeät viitearvotkin saatavilla. Tässä on esimerkki tästä perinteisestä suomalaisten lasten pituuspainokäyrästä. Tässähän kun piste käyrälle viedään, niin tarvitaan tieto sinä päivänä mitatusta pituudesta ja painosta, pituudesta senttimetreissä, painosta kilogrammoissa, ja saadaan sitten näiden käyrien avulla tämä pituuspainoprosentti. Ja tässä esimerkkitapauksessa lapsen painon kehitys on täysin johdonmukaista pituuskasvun edetessä. Mutta sitten nämä lasten BMI-käyrät, niin meidän täytyy ottaa huomioon se lapsen kasvu ja lapsen kehon muutokset kasvun edetessä, siis pituuskasvun edetessä. Ja täällä on nyt X-akselilla lapsen ikä vuosina, ja sitten on se painoindeksi yksiköissä kilogramma per pituuden neliö Y-akselilla. Ja näette, että jos me katsotaan tuota 18 vuoden kohtaa, niin siellä on merkitty 18-vuotiaille tytöille ja pojille tuommoinen lukema kuin 25, joka on se aikuisen raan painoindeksin ylipainon raja, ja sitten 30, joka on aikuisella, eli 18-vuotiaista pidämme tässä aikuisena, niin se on sitten lihavuuden raja. Mutta, ja se asettuu noille tietyille persentiileille. Ja nyt sitten kun menemme näille, esimerkiksi seuraamme 25, tuon lukeman 25 mustalla pilkutettua viivaa nuorempiin ikäryhmiin, niin näemme, että esimerkiksi 10-vuotiaalla lapsella se ylipainon raja on jo BMI-arvolla noin 20. Eli se johtuu siitä, että lapsen kehon koostumus muuttuu iän myötä. Ja tämä käyrä pitää ymmärtää, jotta lasten BMI:tä pystyy arvioimaan.
Mutta ei se ole monimutkaista. Täällä on vielä tämmöiset, tästä on tehty paljon tutkimustyötä hyvin laajoissa lapsiaineistossa eri populaatioista, ja on olemassa tarkkoja viitearvoja, tuohon mä oon nyt ympyröinyt tuon 7-vuotiaan lapsen ylipainon ja lihavuuden rajat, eli ne on huomattavasti matalammat kuin mitä me aikuisilla on totuttu näkemään. Mutta meillä on tämmöinen käytännön työkalu tähän lasten BMI:n arviointiin, eli siellä meillä on tämmöinen laskuri terveyskirjastossa, josta me voidaan laskea iso BMI-arvo lapselle. Ja se ei enää olekaan se raaka BMI-arvo, vaan se on se aikuista vastaava BMI-lukema. Jos meillä on se 10-vuotias lapsi, jonka raaka BMI-arvo on 20, niin kun me laitetaan hänen tietonsa tähän laskuriin, niin me saadaan sieltä iso BMI-arvo 25. Ja tätä kannattaa opetella käyttämään ja mennä tuohon terveyskirjaston linkkiin, ellette vielä tähän asti ole sitä käyttänyt. No tässä on nyt sit suoraan meidän tuoreesta suosituksesta tämä taulukko, johon on kirjattu kliiniseen käyttöön soveltuvat suomalaisten lasten ja nuorten ylipainon ja lihavuuden kriteerit. Ja siinä ensimmäisenä nyt on tämä iso BMI, ja siinä näette suluissa, että voimme käyttää sitä 2-vuotiaasta alkaen. Eli suurimmalla osalla meidän lapsia ja nuori potilaita. Ja siellä on ne samat raja-arvot ylipainolle. Ylipaino on 25-29,9, ihan niin kuin aikuisillakin. Ja lihavuudesta puhutaan, kun lapsen iso BMI ylittää 30. Ja sitten meillä on tämä pituuspaino, tämä perinteinen lasten ja nuorten neuvolassa, kouluneuvolassa käytetty käyrästö. Ja siellä on nyt sitten jaoteltu ylipainon alle 7-vuotiaiden, alle kouluikäisten lasten osalta siis, jos tuo pituuspainoprosentti asettuu 10 ja 20 välille, niin puhutaan ylipainosta, ja sitten jos ylittää 20%, niin lihavuudesta. Ja sitten 7-vuotiaasta alkaen ylipainon kriteeri on pituuspainoprosentti 20-40, ja lihavuudesta puhutaan, jos sen kouluikäisen lapsen pituuspainoprosentti ylittää 40. Ja miten arvioin suomalaislapsen painoa? Huomatkaa, että tulee käyttää uusimpia suomalaisia kasvukäyriä. Ne uusimmat on julkaistu vuonna 2010, ja siitäkin on jo 10 vuotta aikaa, eli lapsi ja lapsiväestössä sitä niin sanottua normaalia keskimääräistä kasvua täytyy arvioida aika ajoin, ja ne uudet kasvukäyrät löytyy taas tuolta kasvukäyräsivustoilta. Alle 2-vuotiaalla me muistetaan, että meillä ei ole mitään muuta mittaria kuin pituuspainoprosentti, se perinteinen, mutta sitten 2-18-vuotiailla meillä on useita mittareita mukaan lukien tämä iso BMI. Ja kaikista tärkeintä on katsoa sitä lapsen painokäyrää, miten hänen painonsa kehittyy. Se on tärkeämpää se käyrä, joka meillä onneksi kaikista kasvavista lapsista ja nuorista piirretään meidän neuvolajärjestelmän toimesta. Että sitä käyrää katsotaan ja havaitaan nousu siinä käyrässä, joka saattaa ennakoida ylipainon tai lihavuuden kehittämistä. Tai nousu tässä iso BMI-käyrässä. Ja tätä kautta me päästään siihen lihavuuden ennaltaehkäisyyn, joka on paljon tuloksekkaampaa kuin sit se varsinainen lihavuuden hoito. No nyt sitten tästä, minkä verran Suomessa lapset ovat ylipainoisia, ja kuinka moni lapsi Suomessa on ylipainoinen tai lihava, ja yleistyykö se edelleen. Tässä on nyt tällainen jo vähän vanha tutkimus, joka on julkaistu reilu 10 vuotta sitten, ja tämä perustuu nuorten terveystapakyselyyn, missä he ilmoittivat itse pituutensa ja painonsa. Ja tässä käytettiin näitä kansainvälisiä BMI:hin perustuvia rajoja ylipainolle ja lihavuudelle. Ja tämä dia on tässä nyt sen takia, että jos me katsotaan esimerkiksi poikia vuodesta 1979 vuoteen 2005, eli tuossa oli tuommoinen 25 vuoden periodi, niin 12-vuotiaiden poikien ylipaino ja lihavuus, nämä on yhteenlasketut prosentit, niin lähes kolminkertaistui
tai siis yli kolminkertaistui, lähes nelinkertaistui. Ja sama tapahtui tytöllä, ei ihan voimakkaasti. Ja tässä on nyt vain 12-vuotiaat, 14, 16 ja 18-vuotiaat, koska se nuorten terveystapakysely kohdistettiin näihin. Mutta tuohon aikaan siis meillä selvästi näkyi Suomessa, että lasten ja nuorten ylipaino ja lihavuus lisääntyy. Ja se on niin kuin, se oli hälyttävä tieto aikanaan. No mitäs sitten nykyisin? No meillä on viimeisimmät tiedot, mä ehkä Päivi jopa tänään esittelee ihan viimeisimmät tulokset, joita minä luin eilen Helsingin Sanomista. Eli meillä on tämä Avohilmo-järjestelmä, jota THL ylläpitää, ja siellä Avohilmo kerää tietoa lastenneuvoloista ja kouluneuvoloista suomalaisten lasten pituuksista ja painoista. Ja täällä on nyt sitten ollut vuoden 2018 tiedoista kerätyt tulokset, niin 2-16-vuotiaista pojista 27% oli vähintään ylipainoisia ja 2-16-vuotiaista pojista 8% lihavia. Ja tytöillä vastaavat luvut 18% ja 4%. Eli kun me verrataan tuonne 2005 lukuihin, niin itse asiassa luvut eivät ole radikaalisti nousseet. Eli se on ihan hyvä uutinen. Eli näyttää siltä, että viimeisimmän 10 vuoden aikana se lihavuus ei ole, ja ylipaino ei ole lisääntynyt. Mutta tässä on semmoinen mutta kuitenkin, että vaikka me haluttaisiin ja toivottaisiin, että joka ikinen neuvolassa tehty mittaus päätyisi tänne Avohilmoon, niin näin ei ole asia tällä hetkellä. Siellä on kunnissa erilaiset tietojenkeruujärjestelmät ja se lienee reilusti alle 50% mittaustiedoista, jotka päätyy tähän analyysiin. Ja tässä on niin kuin yhdenlainen haaste, ja se liittyy tähän niin kuin sähköisiin järjestelmiin ja niiden yhtenäisyyteen meidän Suomessa. Mä otin tuohon vertailuksi sitten, kouluterveyskyselyt on jatkuneet ja vuonna 2019 on tätä itse ilmoitettua pituutta ja painoa, niin siinä on nyt sitten nämä yläasteikäiset, niin pojista 20% vähintään ylipainoisia, tytöistä 14%. Siinä on tietty virhemahdollisuus tässä itse ilmoitetuissa, mutta tuon perusteella ehkä näyttäisi, että aiempiin kouluterveyskyselyihin olisiko se pikkusen tasoittunut. Mutta meillä on itse asiassa tässä haaste, että semmoinen varma tieto ja kattavasti joka puolelta Suomea, niin sitä meillä ei tällä hetkellä ole. No, sitten siellä käypähoitosuosituksessa kirjoitetaan näistä lasten ja nuorten lihavuuden taustatekijöistä, ja ne jaetaan siellä aika selkeästi yksilöllisiin tekijöihin ja sitten yhteiskunnallisiin tekijöihin. Ja mielestäni uutta tässä 2020 julkaistussa suosituksessa on nimenomaan tämä yhteiskunnallisten tekijöiden korostaminen. Se tulee voimakkaammin siellä esille. Eli meidän ympäristö, jossa lapset ja nuoret elää, on lihavuudelle altistavampi kuin aikaisemmin. Ruokaympäristö houkuttelee liialliseen energian saantiin. Ja siellä me kirjoitamme työryhmänä, että tarvitaan myös yhteiskunnallisia toimia ja laajoja yhteiskunnallisia toimia, jotta tätä asiaa saadaan muuttumaan. Siis esimerkiksi haittaverot olisi yksi sellainen asia. Itse asiassa WHO on suositellut, että sokeripitoisille elintarvikkeille tällaista haittaveroa voitaisiin asettaa. Mutta tämä on yhteiskunnallinen kysymys myös tässä, ei niin kuin terveydenhuollon toimijat yksin pysty tähän ongelmaan tarttumaan. Mutta sitten on tietenkin yksilölliset tekijät. Se lapsi on, hän omaa tietyn perimän, ja mä en voi mennä niihin geneihin ollenkaan yksityiskohtaisesti, mutta on käsittääkseni jopa 500 eri geenialuetta ihmisen genomista tunnistettu, jotka vaikuttaa siihen lapsen taipumukseen tulla ylipainoiseksi. No sitten on psykososiaalisia tekijöitä, eli se ympäristö, perhe, missä lapsi elää, mikä ilmapiiri siellä on, ja mitkä on vanhempien voimavarat. Siellä voi olla eroja ja onkin eroja, ja tietysti jos vanhempien voimavarat on vähissä, niin kyllä se altistaa,
altistaa lapsen ylipainon kehittymiselle meidän länsimaisessa yhteiskunnassa. Ruokatottumukset ja syömiskäyttäytyminen vaihtelee perheissä. Lapset tottuu siihen, mitä vanhemmatkin tekee. Samoin fyysinen aktiivisuus on hyvin perhekohtainen asia, uni. Me taidetaan länsimaisessa yhteiskunnassa kaikki kärsiä jonkinasteisesta unen puutteesta, myös mukaan lukien lapset. No, tässä meidän suosituksessa, paitsi että niitä yhteiskunnallisia tekijöitä korostetaan, niin sitten tavallaan se on se laaja konteksti, jossa lapsi ja nuori elää, mutta sitten sen sisäpuolella on tämä perhe, joka jo lähestyy sitä yksilöä, ja perheessä ovat vanhemmat, ja tiedetään, että vanhempien lihavuus on lapsuus ja lihavuuden merkittävä riskitekijä, ja vanhempien elintavat jo ennen sen lapsen syntymää ovat yhteydessä lapsuusiän lihavuuteen. Ja sitten kyllä erityisesti äiti, mikäli hän on ylipainoinen tai lihava jo raskauden aikana, tai paino nousee liikaa raskauden aikana, tai hänellä on jopa raskausajan diabetes, niin nämä tekijät on tutkitusti todettu lisäävän syntyvän lapsen lihomisalttiutta. Ja sitten nämä ruokatottumukset, joista jo mainitsinkin, muun muassa tämä, onko perheellä yhteisiä aterioita päivittäin tai edes viikoittain. Että tällaista perheen yhteisten aterioiden useutta on tutkittu, ja me kuullaan siitä varmasti tänään vielä lisää. No, mä lastenlääkärinä sanon muutaman sanan tästä lihavan lapsen erotusdiagnostiikasta. Eli siellä se lähtökohta on se kasvukäyrä, ja meidän täytyy niin kuin terveydenhuollon ammattilaisina tietää se ja pitää mielessä, että joskus se lihavuus ja painonnousu liittyy somaattiseen sairauteen. Eli jos meillä on tämä alempi punainen tilanne, niin sanottu risteävä kasvukäyrä, eli painokäyrä nousee, pituuskasvu hidastuu, niin silloin pitäisi hälytyskellot siellä neuvolassa ja yleislääkärin vastaanotolla soida, ja pitää poissulkea hypotyreosia, pitää mielessä niinkin harvinainen endokrinologinen sairaus kuin kortisolin liikatuotanto. Mutta sitten jos on tämä ylempi punainen käyrä, että painokäyrä nousee ja myös pituuden kehitys kiihtyy, eli pituuskäyräkin nousee kohtuullisesti, niin se voi liittyä tämmöiseen murrosiän ajoittumiskysymykseen, jos se lapsi on siinä hilkulla, riippuu tietenkin lapsen iästä, mutta tämän tyyppinen kasvukäyrästö, että paino nousee ja myös pituus kiihtyy, se on hyvin tyypillinen tähän elintavoista johtuvaan lihomiseen. Tavallaan varmistaa se meidän epäily, että tässä on kyse dietaarisesta. No sitten meidän pitäisi lääkärinä vähän tietenkin kartoittaa laajemmin, kysellä lääkitys ja mahdolliset lapsen muut sairaudet, arvioida hänen psykomotorinen kehitys, koska tiettyihin kehitysoireyhtymiin liittyy lihavuus. Ja sitten nämä geenimuutokset myös täytyy pitää mielessä erityisesti silloin, jos se lihominen alkaa imeväisiällä, eli hyvin varhain. Ja sitten joskus hyvin harvoin on sitten keskushermoston prosessi, joka häiritsee näitä ruokahalun säätelyalueita ja saattaa olla siellä taustalla sitten syynä lihavuudelle. Ja myös terveydenhuollon ammattilaisina meidän täytyy pitää mielessä se, että lihavuuteen liittyy tiettyjä sairauksia tai niiden esiasteita jo lapsuus- ja nuoruusiällä. Ja tämäkin on tutkittua tietoa, jonka nyt tutkimukset toisensa jälkeen toistaa, eli valtimotaudin riskitekijöitä voidaan todeta noin kolmasosalla lihavista lapsista, ja niitä on tietysti useita näitä valtimotaudin riskitekijöitä, ja lastenlääkärit niitä varsinaisia valtimotauteja ei hoida, mutta meidän pitäisi olla tietenkin jyvällä siitä, että matala HDL-kolesteroli tai korkea triglyceriditaso viittaa, on jo valtimotaudin riskitekijä, ja meidän pitäisi mitata ne aika ajoin. Siellä on ohjeita, kuinka usein taulukkomuodossa siinä varsinaisessa suosituksessa. Meidän pitäisi tutkia se lapsi, jos me todetaan tämmöinen akantoosis nigricans ihomuutos, se viittaa
insuliiniresistenssiin, mitata verenpaine, ajatella, voisiko siellä olla piilevä tulehdusreaktio. Ja myöskin meidän käypähoitosuositus sisältää ohjeita, että milloin meidän pitäisi selvittää sitä glukoosimetaboliaa, eli tehdä oraalista glukoositoleranssitestiä, mitata rasva-arvoja tai noita maksa-arvoja rasvamaksan toteamiseksi ja niin edespäin. Eli nämä lihavuuteen liittyvät sairaudet tulee pitää mielessä, vaikka se olisi vasta lyhyen aikaa kestänyt se lihavuus sillä lapsella tai nuorella henkilöllä. Tässä kuvassa nyt on esimerkki siitä akantoosis nigricans ihomuutoksesta, joka toi on niin kuin, taitaa olla kainalosta tai kaulalta, mutta taivealueelta se löytyy tuommoinen likaisen ruskea, karhea ihomuutos. On hyvä opetella tuntemaan. Ja sitten näistä psykososiaalisista tekijöistä. Me tiedetään, että lihavuuteen liittyy elämänlaatuasioita, liittyy mieliala-asioita, liittyy tätä syrjityksi, kiusatuksi tulemista, stigmaa. Me kuullaan tästäkin tänään enemmän. No, hoito. Hoidon järjestäminen kuuluu edelleen pääasiassa perusterveydenhuollolle. Ja se organisoidaan alueellisesti, että olosuhteet on varmasti erilaiset täällä Helsingissä kuin Suomussalmella tai Lapissa. Eli siksi siitä ei voi niin kuin tarkkoja ja definitiivisia ohjeita koko maata kattavasti antaa. Ja se on moniammatillista työtä, ettei se ole yksistään terveydenhoitaja tai yksistään terveyskeskuslääkäri, vaan siellä tarvitaan ravitsemusasiantuntemusta, psykologia, fysioterapeuttia. Ja tämmöinen yhteistyö on tutkitusti, sen on todettu tuottavan tulosta. Ja sitten joskus konsultoidaan erikoissairaanhoitoa, jos meillä on epäily siitä somaattisesta sairaudesta lihavuuden taustalla tai epäily näistä liitännäissairauksista. Ja siellä on ohjeistusta siinä käypähoitosuosituksessa näistä kriteereistä tai tilanteista, jolloin erikoissairaanhoidon konsultaatio on paikallaan. No nyt sitten tämä lihavuuden ehkäisy ja hoitaminen, se on haastava ja työ ja vaatii monen ammattiryhmän puhaltamista yhteen hiileen. Ja tässä joitakin ihan yleisperiaatteita ehdin esittää, mutta me kuullaan näistä paljon enemmän yksityiskohtia tänään tämän päivän myöhemmissä esityksissä iltapäivällä. Eli tämä tunnistaminen on se todella tärkeä asia, että painokäyrä lähtee nousuun, silloin päästään ehkäisemään, päästään ottamaan puheeksi asia jo varhain, eli tämä puheeksi ottaminen on hyvin keskeistä. Ja sitten tämä perhekeskeisyys, ja siihen on erilaisia välineitä kehitetty, jopa lomakkeita, ihan sinne perusterveydenhuoltoon ruohonjuuritasolle. Ja tämähän vaatii esimerkiksi elintapoja kartoittavan lomakkeen täyttäminen, se vaatii aikaa sen perheen kanssa ja siitä, että se ammattilainen on kiinnostunut tämän kyseisen lapsen asioista. Ja sen puheeksi ottamisen ja ajankäytön tarkoitus on myös se, että herätellään sen perheen omaa motivaatiota. Eli me tarvitaan paitsi yhteiskunta ja perhe mukaan ja moniammatillinen tiimi, niin me tarvitaan niin kuin se perhe ja se lapsi itsekin innostumaan tästä asiasta, että sitten on erittäin vaikea hoitaa sitä ylipainoa tai lihavuutta, jos siellä on hyvin vastentahtoinen ja epämotivoitunut perhe ja potilas meillä hoidettavana. Ja lasten ja nuorten kohdalla ensisijainen tavoite on pysyvät elintapojen muutokset, ja niihin se hoito keskittyy ihan valtaosalta. Ja tämä ei ole mikään uusi asia tässä tänä vuonna julkaistussa käypähoitosuosituksessa, se on ollut siellä aikaisemminkin. Eli tästä nyt niin kuin tämä positiivinen ilmapiiri on yksi semmoinen avain asia, että sitä pitäisi pyrkiä ylläpitämään ja välttämään sitä syyllistämistä tai stigmatisaatiota tai muita kielteisiä asioita. Ja tuossa oli nyt vielä lihavuuden hoidon järjestäminen. Sitten tämmöinen hoidosta mahdolliset haitat, se kysymys aina silloin tällöin pulpahtaa, että onko siitä nyt sitten
haittaa ja aiheutetaanko me syömishäiriöitä, jos me aletaan niin kuin intensiivisesti hoitaa sitä lapsen tai nuoren lihavuutta, mutta tästä on tutkimustuloksia, eikä asianmukainen hoito tutkitusti lisää syömishäiriöiden riskiä lapsilla ja nuorilla. Lääkehoito, meillä on hyvin rajalliset mahdollisuudet lapsilla ja nuorilla. Metformiini on siellä ensisijaisena, etenkin silloin, jos vähänkään alkaa esiintyä sokeriaineenvaihdunnan poikkeavuuksia. Orlistaatti on niin kuin saatavilla ja mahdollinen lapsille, mutta komplianssi on huono. Siihen liittyy merkittävät suolistohaittavaikutukset, eikä lapset ja nuoret tykkää siitä lääkkeestä. Sitten on mahdollisesti uusia lääkkeitä tulossa. Tällä hetkellä ei vielä lasten lihavuuden hoitoon, mutta aikuisillahan GLP-1-analogit on jo indikaatio lihavuuden hoidossa. Ja sitten mä mainitsisin tästä leikkaushoidosta sen verran, että teini-ikäisillä lapsilla leikkaushoitoa voidaan harkita, kun kasvu on päättynyt, on kyseessä vaikea lihavuus, iso BMI yli 40 tai yli 35, jos on lisäsairauksia. Ja se on moniammatillinen tiimi, joka sitä harkitsee ja täytyy tietenkin tehdä se leikkaus erikoistuneessa yksikössä. Ja joitakin satunnaistettuja kontrolloituja tutkimuksia tämmöisillä teini-ikäisillä, alle 18-vuotiailla nuorilla lihavuusleikkauksesta on olemassa. Ja kyllä ne tulokset on todella raflaavat, eli painonmuutos on yli 30 kiloa putoaa paino, kun elintapahoidolla intensiiviselläkään se on vähän plus minus nolla tai 3 kiloa, 10 kertaa vähemmän. Eli tässä nyt on yhdet sellaisesta tutkimuksesta kuva. Nämä keskeiset sanomat tuossa Jorma jo aloituspuheenvuorossaan toikin esille. Tämä suositus koskee kaikkia ikäryhmiä ja meillä on tavoitteita, ettei lihavuus pahenisi ja että me parannetaan potilaamme elämänlaatua ja toimintakykyä ja ehkäisemme niitä mahdollisia liitännäissairauksia. Meidän hoidon tulee olla potilaslähtöistä ja me tiedetään näitä altistavia taustatekijöitä ja myös se, että se meidän lapsi ja nuori siirtyessään aikuispuolelle se lihavuus pyrkii kyllä jatkumaan. Se on hyvin suuri vaara sille. Ja me nuo välineet me tunnetaan ja me tiedetään se, mitä asioita meidän pitäisi arvioida, jotta me tiedetään, että tarvitaanko me erikoissairaanhoitoa avuksi sitten toimiessamme siellä perusterveydenhuollossa. Nämä on suoraan sieltä tuoreen käypähoitosuosituksen keskeisestä sanomasta. Kiitos mielenkiinnosta tällä erää. Ja vastaan mielellään kysymyksiin, jos semmoisia on. Kiitos Riitta hyvin tärkeästä aiheesta. Sä oot saanut yhden kysymyksen tänne Lauralta. Mm-hmm. Pitäisikö lasten tai perheiden hoidossa lihaville vanhemmille kohdentaa oma erillinen hoito-ohjelma samanaikaisesti? No tähän mä osaan vastata sen verran, että se kaikista tehokkaimmaksi todettu elintapahoito on sellaista, että siihen liittyy käyttäytymisterapia. Ja silloin käsittääkseni Susanna Angle osaa tähän varmaan vielä paremmin vastata, mutta se, että vanhemmat saa sitä käyttäytymisterapiaa erikseen ja se lapsi, joka voi olla aika nuorikin, se hänen terapiansa on ihan erilaista. Että tavallaan myöskin se puhe, jota me puhutaan, sanotaan alle 10-vuotiaalle lapselle, niin on esimerkiksi ravitsemusterapeutin suusta, niin se on varmaankin erilaista sille lapselle ja tulee olla kuin mitä se on vanhemmille eli aikuisille. Ja olen sitä mieltä, että kyllä jos meillä vaan resurssit riittää tähän, niin se olisi hyvä asia todennäköisesti. Ja tästä käyttäytymisterapiasta on olemassa tuloksia, että kun se liitetään muuhun elintapahoitoon, niin se parantaa tuloksia. Eikö niin, että ideaalimaailmassa varmasti näin olisi? Niin. Ja tämä on arka aihe silloin, kun katsotaan, että hoidetaan lasten lihavuutta, mutta samanaikaisesti nähdään, että vanhemmatkin tarvitsisivat hoitoa, niin kysyä, että oletteko te päässeet minkäänlaisen hoidon piiriin. Mm. Ja voi olla, että siellä koko perheessä niin kuin sehän olisi kaikkein tuloksellisinta silloin, jos tämä koko perhe pystyttäisiin tämmöisen perhehoidon tai perhelääkärisysteemin avulla hoitamaan.
sitä kohden. Sitä kohden, joo. Kyllä. Pekka Jousilahdella on kysymys. Lasten terveys ja lihavuusyötä omaa varhaista osaamisaluetta, mutta se keskeiset asiat tuli hyvin selkeästi tässä esille. Ihan sen esityksen alussa oli nämä lasten ja nuorten lihavuustrendit 70-luvulta vuoteen 2005 ja sitten siitä eteenpäin. Ja se oli tavallaan mulle kyllä aika lailla yllätys, että siellä tapahtui noin viisinkertainen nousu siinä 70-luvulta 2005 ja sitten ei juurikaan nousua. Ja tämähän ei ainakaan mene niin kuin yhteen aikuisten lihavuuskehityksen kanssa, niin tietysti tuli nyt vähän mieleen, että onkohan nämä metodit sitten kuitenkin ihan vertailukelpoisia. Itse mainitsit vähän siinä niin kuin näitä otosasioita ja muita, mutta onkohan tässä jotain muutakin? Jotenkin tämä niin kuin mielikuva on ollut se, että kyllä se nuorten ja lasten lihavuuskin on tässä viimeisen 10-15 vuoden aikana lisääntynyt. Jos näin ei olisi, niin itse asiassa tilannehan olisi kohtalaisen hyvä. Mä en pysty vastaan tähän niin kuin lopullista totuutta, mutta ne menetelmälliset asiat, eli jos me kysytään lapselta tai nuorelta, voi olla, että nyt ajan saatossa on entistä kovemmat paineet niillä lapsilla ja nuorilla vastata pikkusen paremmat tulokset kuin mitä heillä on. Mutta tämä on täyttä spekulaatiota. Oikeasti me tarvittaisiin ne systeemit, että kun neuvolassa mitataan pituus ja paino, niin se siirtyisi sinne avohilmoon. Silloinhan me tiedettäisiin mitatut tulokset mahdollisimman kattavasti. Täällähän Hesarissa eilen oli, että Pohjois-Suomessa on huomattavasti heikompi tilanne, eli enemmän kuin täällä Etelä-Suomessa. Päivi Mäki THL:stä, haluatko kommentoida tätä? Joo, kiitos. Näihin Susanna Kautiaisen tuloksiin viitaten, niin siinä on tosiaan varmaan tämä myös, että millä kriteerillä ylipaino ja lihavuus on määritelty. Et varmaan on käytetty kansainvälisiä kriteerejä ylipainon ja lihavuuden määrittelemisessä sen lisäksi, että on vielä itse ilmoitetut tiedot siellä taustalla. Ja nyt nämä tuoreet avohilmotuloksethan on taas näiden suomalaisten iso BMI-kriteerien mukaisesti. Et siinä voi olla myös sitten tehdä sen, että vertailu on vaikeaa. Kyllä, ja sitä joka tapauksessa ajassa täytyy seurata niin kuin tulevat 10 vuotta, että siksi ne järjestelmät kannattaa kehittää hyviksi, että me pystytään seuraamaan trendejä. Tuolla oli vielä yksi kysymys chatboxissa. Onko lapsille tai nuorille tehty lihavuusleikkauksia? Suomessa ollaan varmaan niin kuin keskustelemassa tästä aiheesta. Mun tietääkseni Suomessa ei juurikaan. Lihavuuskirurgit, gastrokirurgit ovat kuitenkin motivoituneita siihen, halukkaita keskustelemaan lastenlääkärien kanssa. Se tietenkin se teini-ikäinen on hyvin niin kuin vielä kehittymässä oleva yksilö tekemään päätöksiä niin kuin ajatellen loppuelämäänsä, että kyllä siinä ollaan aika pidättyväisiä Suomessa oltu. Nuo tulokset on maailmalta ja erittäin vaikeasti lihavilta henkilöiltä. Kyllä, asia on varmasti juuri näin. Hyvä, kiitos Riitta paljon puheenvuorostasi.